näin. Säkenöivän sumeata lauantai-iltaa, arvoisa Suomen kansa, ja tervetuloa Kuutamoon. Minä olen niin rehellinen mies, että valehtelen vain itselleni ja silloinkin pelkkiä hyviä asioita. Seuraani saapuvat julkisuuden henkilöt ovat toista maata. He ovat saapuneet studioon viilaamaan linssiin niitäkin ihmisiä, jotka eivät käytä silmälaseja. Palan painikkeeksi kuulemme valon arkoja, tosi tarinoita heidän elämänsä varten. Vieraidemme valheiden lantakasaa haravoi silmiin pistävän upea joukko rehellisiä ihmisiä. Yleisömme Peduka ry. Tervetuloa! Tämä ohjelma tunkeutuu sinne, missä aurinko ei paista kuin nudistirannoilla. Tämä on Kuutamolla! Näin. Ensimmäinen vieraamme on helsinkiläinen laulaja, joka saa TV-mainoksessa maitoa lehmän kokoisessa paketissa. Maidon sijasta artistiamme liikuttavat kuitenkin siideri, taksi ja rakastettavat luuserit. Bruke-vauvan emäntä nousi Aisa-parinsa kanssa tähtiin suoraan Kiitorata-ohjelmasta ja on pysynyt siellä ainakin 10 laihdutuskuurin ajan. Hänen gaselimaisen viehättävä olemuksensa on nähty myös Linnan juhlissa, jossa valokuvaajat keskittyivät kuvaamaan hänen tatuoitua takapuoltaan kauniiden kasvojen sijasta. Ihanainen Nylon Beatin Jonna, tervetuloa! Gaselimainen. Gaselimainen loikka oli tänne lavalle ainakin. No niin, mutta Jonna, mitä sä, oletko sä ikinä valehdellut Eerinille, kun te olette kuitenkin paljon keikkaa tehnyt edes? Olen. Hyvä, hienoa. Sä olet oikeassa paikassa. Tervetuloa, Jonna. Seuraavana estradille hyökkää radiotoimittaja, jonka yhdessä Aisa-parinsa kanssa vetämää aamushouta kuulee koko kansa ja joskus jopa kuunteleekin sitä. Television puolella lukuisia nuorten ohjelmia isännöinyt herrasmies tavataan tällä hetkellä TV2:n Kivat sulle TV-ohjelmassa. Ja taas yhdessä Aisa-parinsa kanssa, niin. Intohimoisena ja virtuosimaisena jääkiekkoilijana tunnettu vieraamme on kotoisin Kannelmäestä, mutta syytön hän siihen tietysti itse on. Kalastustakin harrastavan mediahahmon menneisyydestä löytyy myös kuuma paljastus, nimittäin oletteko valmiit? Hän oli lastentarharyhmänsä toiseksi pisin. Tervetuloa Mikko Peltsi-Peltola! Tervetuloa. Peltsi, oletko sä ikinä valehdellut Juusolle? Olen. Monta Hienoa. Kertaa. Täällä on aivan oikeassa paikassa nämä ihmiset. Tervetuloa. Ja nyt piinapenkkiimme istahtaa ensimmäisenä niin ikään radiotoimittaja, jonka työaika alkaa silloin, kun normaali ihmiset tulevat ravintolasta kotiin. Energyin aamutiimin kaunein jäsen on tullut tutuksi myös SubTVn vaaliohjelmasta ja ennen kaikkea radiolähetyksessä tekemästään naisten pissatetran kokeilemisesta. No, pöljän lahja maamme medialle mainitsee lempiasennokseen mahallaan makaamisen auringon alla, mutta tarina ei ikävä kyllä kerro enempää. Vapaa-aikanaan viehättävä vieraamme rääkkää vartaloaan kuntosalilla, jotta voi pukeutua bikineihin lähtiessään rakastamilleen ulkomaan matkoille. Kertakaikkisen ihana Kristiina Komulainen, tervetuloa! Terve. Hei. Hei. Moi moi. Kristiina, oletko sä ikinä valehdellut aamukollegoillesi Tenkaselle ja Immoselle? Joka aamu. Joka aamu. Loistavaa. Meillä on hirvittävän hyvät vieraat tänään. Aplodit vielä teille ja hyvä, sitten me mennään itse asiaan, joten Kristiina, saat alkaa esittämällä väittämäsi. Minut on ilmiannettu poliisille alastomuuden vuoksi. Mm-hmm. Sitten B-vaihtoehto on, että minut on kruunattu missiksi ja C-nä on, että olen pahoinpidellyt vanhemman naisen. No niin, siinä on Kristiinalla väittämää ja nyt pitäisi saada selville, mikä näistä siis ei pidä paikkansa. Joten Mikko, ole hyvä, saat aloittaa kyselemisen. Missä olit alasti? Ulkona. Missä ulkona? Helsingissä. Millaisessa tilaisuudessa? Se ei ollut mikään tilaisuus, se oli... Alasti ulkona. Se on ihan normaalia, ei siinä mitään. Saitko sakkoja? Ei annettu. Joo. No miksikö missiksi sut on kruunuttu? Miss Silakka? Aika lähelle. Mikä se oli? Miss Kalakukko. Kuopiossa tietenkin. Otit sä ton kohteliaisuutena, kun sut kruunettiin tollaiseksi missiksi vai? No joo, tietenkin, koska mä pyrin itse siihen. Joo. Minkä takia sä pahoinpitelit vanhemman naisen? Sehän on törkeä. Niin, no...
mä olin pettynyt hänen toimintaansa. Tai siis mä en tykännyt siitä. Mitä se teki sulle, että sä et tykännyt siitä? No, se oli kohdellut mua jotenkin kaltoin mun mielestä. Missä tilanteessa? No, mitä mä sanoisin tämän asian? Niin, siinäpä pulma. Hän oli määräillyt minua. Ja sitten Jonna saa jatkaa. Mm, eli kuka sut ilmi antoi? Mun työkaveri. Okay. Koska tää oli, kysyit sen? Tää alastomuus. Viime kesänä. Se oli Helsingissä? Joo. Okei. Okay. Milloin tää missihässäkkä oli? Tais olla vuosi 96. Elikkä sä olit minkä ikäinen? Mä olin silloin 17 ja itse asiassa mä valehtelin silloin ikäni, niin siihen oli 18 ikäinen. Okei. Okay. Kuka tää vanhempi nainen oli? Se oli meidän kodinhoitaja. Kauhea se on. noin. Mm. Mitä sitten tapahtui, kun sä olit pahoinpidellyssä? Mä menin karkuun. Okei. Okay. Mitä mä kysyin? Mä osaat tänään. Mä uskon kaiken. noin. Mitä sulle ei tapahtu siinä, kun sut ilmi annettiin siellä alastumuksen takia? Jos et saanut sakkoja kerta, niin... No, mä sain varoituksen. Varoituksen. Okay. Vielä on Peltsillä aikaa. Oletko paljaana silloin, kun poliisi tuli? En ollut silloin enää paljaana. Joo, että sä olit ehtinyt jo laittaa vähän vaatteita päälle. Joo. Ketkä oli perintöprinsessoja tässä kilpailussa, kun missiksi kruunat? Hanne Syvärinen ja Kati Heikkinen. Joo, saitko sä siitä, koska kaikista misseistähän tulee aina juontajia, niin mahdollisesti siitä. Mä sain PR-hommia silloin sinä kesänä paljon. Joo, minkä tyyppisiä PR-hommia? No toi Tanssia soi -musiikkitapahtuma on Kuopiossa aina alkukesästä, niin tää tapahtui ennen sitä ja mä olin siellä sellaisena PR-emäntänä. Sitten mä haluaisin vielä kysyä, että miten sä jaksat herätä aina arkisin? Loistavasti, kun menen aikaisin nukkumaan, niin ei mitään hätää. Joo. Monet sä joudut herää? 3:50. Ootko sä ajatellut koskaan leikata sun kollegan Tenkasen rintakarvaa? Mä oon leikannut niitä. Olen. Millä? Epilaattorilla. Jonnalla vielä hetki aikaa, jos tulee jotain täsmennettävää. Mut mitä sitten tapahtui? Nyt mä hämään toi pahoinpitely juttu. Sä lähit ekaks haneen ja sit sen jälkeen, kun sä olit pahoinpitelyssä, mut mitä sit niinku tapahtui sen jälkeen? Kai sä nyt jotain siitä? No mä kaduin sitä tietenkin ja sitten... Siis mua syytettiin siitä tietenkin, mitä mä olin tehnyt. Niin, mutta sait sä joku rangaistuksen? Sain. Minkä? Mä enää muista tarkkaan, mutta muistan, että mä sain rangaistuksen. Okei. Oliko se teille vielä sen jälkeen kodinhoitajana? Ei. Me ei tultu toimeen ollenkaan. Just. Okei. Kysyks mä, milloin tää oli? Et kysynyt. Siitä, milloin tää oli? Siitä on muutama vuosi. Siinä vaiheessa, kun elämä alkaa painamaan ja... uhmakkaassa iässä. Näin on, hyvät kysymykset kysytty. Siellä oli kaikkea muutakin mielenkiintoista tuli tuosta Peltsiltä kysyttyä. Hyvä. No niin, nyt pitäisi näiden kysymysten ja niihin saatujen vastausten perusteella päätellä. Mikä ei pidä paikkansa? Onko mitään mielikuvaa? Kyllä tässä jotain oli. Mä veikkaan, että kyllä toi Kristiina on sen verran piiloaggressiivinen tyyppi, että se on kodinhoitajaa saattanut pahoinpidellä. Ja kauneuttakin löytyy, että on missiksi, ainakin jos mä olisin tuomaristossa, niin ehdottomasti kruunaisin. Kyllä mä sanon, että et sä missään alasti ole ollut julkisella paikalla niin, että poliisi olisi voinut, tai sut olisi ilmiannettu. Niin, että sen verran... Se oli kyllä täyttäviä höystöä. Se on siis Peltsin mielipide, että väittämä A ei pidä paikkansa. Hyvä, entä Jonna? Mä uskon kyllä tuon alastomuuden. No yllätys. Varsinkin sen, kun sä sanoit, että sä et ollut enää siinä vaiheessa alasti. Kiitos, tuli. Mä uskon kanssa tuon missihässäkään. Mutta toi vanhempi nainen, periaatteessa mäkin voisin niinku uskoa sen, että sä oot pahoinpidellyt jonkun, mutta mä en oikein usko, kun siinä ei niinku tapahtunut mitään sit sen jälkeen. Niin meni vähän liian helposti tää homma. Mä olisin kyllä saanut noottia siitä pahasti. Elikkä Jonna on sitä mieltä, että se ei pidä paikkansa. Hyvä. Mitä sanoo meidän studioyleisömme? Minut on ilmiannettu poliisille alastomuuden vuoksi. Epäilijöitä löytyy 4, 5, 6, 7, 8 epäilijää Peltsin kanssa samaa mieltä. B. Minut on kruunattu missiksi, Miss Kala Kukko tarkemmin. Aha, aika. Nyt on melkein tasan puolet on yleisöstä sitä mieltä, että tämä ei pidä paikkaansa. Hyvä. Entä C. Olen pahoinpidellyt vanhemman naisen. Lapsilla ainoastaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 on tässäkin, jotka ovat sitä mieltä, että ei pidä paikkaansa. Hyvä.
Nyt me mennään hetkeksi tauolle ja päästetään sitten Kristiina irti. Kohta nähdään Kuutamolla. Tervetuloa takaisin Kuutamolle. Täällä on Kristiina Komulainen piinapenkissä väittänyt viime jaksolla, että hänet on ilmiö annettu poliisille alastomuuden vuoksi. No, Peltsi epäili tätä vahvasti, kuten myös 8 yleisöstä. Ja B, minut on kruunattu missiksi, Miss Kalakukoksi tarkemmin ottaen, ja 9. Siis suurin osa yleisöstä oli nyt tällä kertaa eri mieltä meidän vieraiden kanssa ja epäili tätä väittämää. Ja C, olen pahoinpidellyt vanhemman naisen. No, Jonna epäili kovasti tätä ja niin myös taas 8 yleisöstä, joten nyt saat alkaa kertomaan meille tarinat väittämien takaa. Ensin tosi jutut. Mä oon pahoinpidellyt vanhemman naisen. Ai. Mä olin silloin 5-vuotias. Mä hakkasin haarukalla meidän kodinhoitajaa. Koska hän pakotti mut ulos ja sit söi sillä aikaa meidän leivokset, mitä isä oli ostanut meidän lapsille. Ja sä päätit pistää haarukalla sileeksi kodinhoitajan. Mun veljen kanssa. Joo, me juostiin uunin päälle itse asiassa karkuun. Jälkeen. Ja sit tää pitää paikkaansa, että mä oon ollut alasti ja jäänyt poliisille siitä kiinni. Eli mä juoksin viime kesänä mun työkaverin kanssa lähetyksen takia. Me tehtiin lähetystä ja me juostiin yksi kortteli ympäri alasti. Me haluttiin kokeilla, että miltä tuntuu olla nudisti. Ja sen jälkeen me juonettiin aamulähetys alasti. Ja sit sen lähetyksen aikana mun työkaveri ilmiantoi mut poliisille ja mä tein hänelle saman. Eli tämä siis piti paikata. Kummatkin vieraat meni nyt Kuutamolle tässä asiassa. Kyllä, eli tämä missijuttu oli kyllä oikeasti kokonaan bullshittia. Mä en ole ikinä ollut ainoassakaan missikisassa. Mutta aika hyvin sä olit suunnitellut tämän. Kaikki perintöprinsessat oli. Joo, kaikki, mistä sä ne perintöprinsessat? Onko ne jotain sun kavereita? Yksi oli mun vanha koulukaveri. Äsken mä keksin, kun juostutaan, niin kysyin. Niin heitit vaan. Äkkiä vaiku nimi. Aika hyvä. Aika hyvä supliikki kyllä. Täytyy myöntää. Aplodit. Hei, Sä sait nyt Jonna ja Peltsin täysin Kuutamolle, mutta 9 yleisöstä sai sut kyllä kiinni, eli niin patsasta et ikävä kyllä nyt saanut, mutta siitä hyvästä, että sait meidät vieraat niin Kuutamolle, niin ole hyvä. Kastelukannu Kuutamolla koristuksen. Aplodit vielä kerran Kristiinalle. Mulla ei ole kastelukannu, tää on hyvä. Kyllä sieltä sitten yleisökin palkitaan teidät 9 heti ohjelman jälkeen, mutta nyt te vaihdatte paikkaa täällä, te vieraat. Ja minä kerron teille illan ensimmäisen hajatelman. Radio. Tuo lukutaidottomuuden riemuvoitto. Ai, näin. No niin, nyt teillä on radios vaan televisios, niin nyt saat sinä, Peltsi, radioäänenä aloittaa seuraavan jakson esittämällä väittämäsi. Joo, minä väitän, että Keanu Reeves aiheutti klommon kaverini autoon. Sitten minä väitän, että Rasmuksen Aki rikkoi oman autoni oven. Tämä vielä. Väitän semmoistakin asiaa, että taklasin pop-tähti Valdon tajuttomaksi. No niin, sulla on ollut näitä staroja sitten. Hyviä ystäviä, niin kaikki. Joo, muut starat kolhii sun autoja ja sitten sä päätit pistää Valdon tajuttomaksi. Joo. Näin, näistä väittelyistä pitäisi nyt saada selville, mikä ei pidä paikkansa. Hyvä, saat aloittaa kysymään, Jonna. Okei, kysytään nää perinteistä. Milloin tää oli tää? Oliks tää Keanu Reeves juttu silloin, kun se oli täällä? Vai missä festareilla se oli tässä? Rantarokissa, joo. Koska se muuten oli? Olisiko ollut 99 muistaakseni? Tai 98, en ole ihan varma. Mitä se aiheutti sen klommon? Pallolla? Joo. Mistä sun kaverin auto on tehty? Rasmuksen Aki rikkoi autin alle. Miten se rikkoi se? Se riuhtoi sitä niin, että se meni rikki. Siis mikä siitä meni? Se Sarannan semmonen joku klipsi sieltä, tai sellainen, millä sarannat on kiinni. Niin, mutta se ei mennyt se, mistä se vedetään sitä. Ei se mihinkään mennyt. Ei, sieltä. Sarannasta joku osa. Okei, koska tää on ollut tää Valdo hässäkkä? Viime syksynä. Viime syksynä just. Mitä se, kun se meni tajuttomaksi, mitä sä teit? No, läpsyttelin sitä. Annoit tekohengitystä. Se oli paikalla myös yksi ensiaputaitoinen, että ei se kauan ollut tajuttomana, mutta se on muutama minuutti. Hyvä Kristiina, sä jatka. Niin, eli taklasit sä silleen ihan vanha-aikaisesti Valdolla? Niin, kun jääkiekossa taklataan ihan laillisesti. Mulla on niin isot habat ja Valdolla ei. Oliko teillä kaikki varusteet päällä? Oli. Mikä tää tapahtuma oli? Harjoitukset. Pelaatteko te samassa joukkueessa? Pelataan. Miten Aki sai rikottua auton? Siis vetikö sen sarannan niin kuin sille yli vai? Se nykäs sen kahvasta.
Niin, mut miten se Sarana hajosi? Mutta vanha auto ja voimakas rumpali. Toimiko se sen jälkeen se ovi? Ei, se oikein toiminut. Olitteko te yhdessä kulkenut sillä autolla? Ei. Se vaan. Aki tuli julkeasti ulkoa päin ja tarrautui minun rakkaaseen autoon. Missä tää tapahtui tää Keanu Reeves juttu? Vaasassa. Oliko siinä joku pallopeli menossa siinä auton lähellä? Mahdollisesti. Milloin tää tapahtui tää Rasmuksen Aki juttu? Taisi olla kaksi vuotta sitten. Oot sä tästä katkeraa Akille? En. Onko se joutunut korvaamaan? Ei. Janna? Monet siinä Keanu Reevesin bändillä oli keikka silloin Rantarannassa. No en minä tiedä, joskus päivällä. En mäkään kyllä tiedä sama. Päivällä se oli. Just. Noin. No mitä se Keanu Reeves sitten teki, kun se... Huomasiko se, että se teki sen lomman? Todennäköisesti ei. Eli se kaveri kävi hakemassa sen pallon ja... Missä tiedät, se oli just Keanu Reeves? Koska mä näin. Okei. Mut se ei niinku törkeä jätkä, ei huomannut. Ei pyytänyt anteeksi. Mä olisin odottanut sitä englanninkielistä kohteliasta anteeksi. Eikö se ole kumminkään aika rikas, olisin nyt voinut korvata sulle? Tai mun kaverille. Niin, tai sen kaverille, niin. Siellä reellisiä ollaan tässä välillä. Noin. Mitä ootte sitten Valdon kanssa väleissä? Ollaan. Ja Kristiina on vielä hetki. Pelaatteko te vielä Valdon kanssa lätkää? Pelataan. Kostiks hän sulle tän taklauksen? Ei se pystynyt. Miksei? Se on niin pieni ja hintelä ja kiltti. Yrittikö? En mä ole ihan varma. Kyllä se jotain herhiläisiä siinä ympärillä pyöriä. Mua kiinnostaa vielä tää A-vaihtoehto, tää Keanu Reeves. Mikä auto? Volvo. Ei kun anteeksi, nyt meni sekaisin. Toyota. Eli sun oma oli Volvo? Joo. Niin mikä auto? Toyota. Mut entäs Keanu? Juttu auto. Toyota. Se oli Toyota ja tämä Aki-juttu oli Volvo. Se nyt menee ruotsalaiset ja japanilaiset. Menee väkisinkin, joo. Miten paha lomma siihen tuli? Lähtikö maali? Ei. Aika pieni. Joutuiko sitä korjaamaan? Saat vastata vielä. Joutuiko korjaamaan? Ei. Hyvä! Näin on kysymykset kysytty. Ota nyt tuosta peltsistä sitten selvää. Saat nähdä, mitä saiko Jonna mitään tolkkua tarinoista tai siis vastauksista. Musta nämä kaikki on niin ihan mahdollisia. Kaikkihan on mahdollisia, mutta joku ei pidä paikkaansa. Niin. Mä en usko Keanu Reeves juttua. Eiku, pitäks mun selittää jotain muuta ennen sitä? Ei sen tarvi. Mä en usko Keanu Reeves juttua sen takia, että mä veikkaan, että joku muu siinä pelissä. Joku muu, mutta ei Keanu Reeves. Niin, Keanu Reeves oli vaan messissä, että siitä on hyvä niin ottaa se. No. Uskot kuitenkin pureksimatta B:n ja C:n Rasmuksen. Joo, no haki riskijätkä, joo. Ja taklas pop-tähti Valdon tajuttomaksi, vaikka pelasivat samassa joukkueessa. Uskon sen. Aivan, hyvä. No mutta, elikkä siis journalista mieltä, että mitä sanoo Kristi? Mä nyt ihan varmaan, tämän Aki mä nyt uskon, hän on pieni suuri mies, niin kuin tuli jo. Että se on varmaan rikkonutkin sen oven, mutta nyt niin kuin A tai C, mutta kerran Jonna sanoi A, niin ehkä mä sitten otan C, eli sä et ole taklannut Valdoa. Elikkä siis, onko sulla mitään perusteita tälle muuta kuin, että sä et halua ottaa samaa kuin Jonna? Mä ajattelin, että sä et taklaa, että sä et ole niin julma. No niin, mutta sitten mitä mieltä on meidän yleisömme? Väittämä A. Keanu Reeves aiheutti klommon kaverini autoon. Siellä on epäilijöitä 5, 6, 7, 8 epäilijää Jonnan kanssa samaa mieltä. Sitten B. Rasmuksen Aki rikkoi autoni oven. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mun laskujeni mukaan ainakin sitä mieltä, että se ei pidä paikkansa. Entä väittämä C. Taklasin pop-tähti Valdon tajuttomaksi. On siellä epäilijöitä 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aika tasasta porukkaa. Tässä on sitten Kristiina kanssa kuitenkin enemmistönäköjen samaa mieltä. Hyvä! Nyt me mennään hetkeksi tauolle ja päästetään sitten vasta peltsi irti, joten kohta nähdään Kuutamolla! Me
tervetuloa takaisin Kuutamolle. Täällä Mikko Peltsi Peltola väittänyt seuraavaa. Kiinu Reeves aiheutti Klommon kaverini autoon. Jonna epäili tätä. B. Rasmuksen Aki rikkoi autoni oven. Siellä on 8 yleisöstä, jotka ovat sitä mieltä, että tämä ei pidä paikkansa. Ja väittämä C. Taklasin poptähti Valdon tajuttomaksi. No Kristiina ja suurin osa yleisöstä oli Kristiinan kanssa samaa mieltä, että se ei pidä paikkansa. Mutta se kuullaan nyt. Ensin tositarinat ja sitten vale. Joo, no tää oli siis Rantarokissa silloin 98 tai 99, milloin oltiin siellä duunissa ja kaveri oli ajanut sinne backstageille auton ja Keanu siellä oli bändinsä kanssa esiintymässä ja heitteli jenkkifutista kaverinsa kanssa siellä takana. Ja se oli nimenomaan Kentsu, joka heitti tämän jenkkifutiksen ja se pomppasi siitä maasta siihen auton takaoveen ja siihen tuli pieni Klommo. Just, eli tämä piti, Jonna, sulla on nyt huono pulla kerta kaikkiaan. Mä oon tosi hyvä tässä. Eli siis tämä piti paikkansa. Joo. Jonna Kuutamolla. Ja sitten toinen tositarina. Eräänä kauniina päivänä ajeleskelin Helsingin keskustassa autollani rauhallisesti, kun Aki tuli sieltä ja tööttäsin terveen moikkasi ja Aki tuli innoissaan, riuhtas oven niin, että sieltä saranasta meni semmonen pieni rautapalikka poikki. Ja se ei oikein tahtonut pysyä sen jälkeen enää kiinni se ovi. Elikkä... Sekin on ihan totta. Elikkä Kristiina taas. Kristiina räjäyttää täällä näköjään pankin. Eli jälleen täysin oikeassa. Eli siis se ei pidä paikkaansa. Eihän sitä nyt harrastetasolla ikämiesliigassa Puulaakin sarjassa enää mitään taklata. Vaikka omassa jengissä onkin, kun ei vieraitakaan saa taklata peleissä. Niin, elikkä hyvä. Kristiina, sä olet nyt kuule taas saanut Peltsin kiinni, joten siitä sulle tämmönen työkalupakki Kuutamolla merkein. Ole hyvä. Paljon myyt. Hyvä, oli siellä 9, suurin osa yleisöstäkin oli samaa mieltä Kristiinan kanssa. Teidätkin palkitaan, mutta ei nyt. Mutta nyt me vaihdetaan täällä paikkaa. Ja minäpä kerron teille illan toisen hajatelman. No niin, kun ihminen ei enää kuunnellut näkijöiden ja profeettojen sanoja, toimitti tiede hänelle ystävällisesti radioselostaja. Tällaisia. Radioaiheisia pläjäyksiä tällä kertaa. Nyt on kyllä hauska mies. Eikö? Mä sit, kyllä se on niin, kyllä, joo. Joo, ei, kyllä me nyt jatketaan niin kuin mitä ne olisi tapahtunutkaan. Hyvä. Jonna, ole hyvä. Ensimmäinen väittämä. Olen harrastanut seksiä haastattelun aikana. Väittämä B. John Bon Jovi suuttui minulle. Joo. Väittämä C. Olen ajanut bussia alasti. No nyt ollaan kyllä, nyt oli niin paljon kaikenlaista asiaa, että nää me halutaan ilman muuta kuulla, mutta kysellään ensin vähän. Mitä Peltsi, saat aloittaa kyselemään näistä. Kuka sua haastatteli, kun harrastit seksiä? Mä en muista. Miten niin, et muista? En muista, ei nyt vaan jotenkin jäänyt nimi mieleen. Oliko tää ihan päivän valossa, kun tää haastattelu tapahtui vai? Oli itse asiassa joo. Oliko tää, kenen kanssa harrastit seksiä, niin oliko hän pöydän alla? Ei ollut. Joo. Kauan tätä kesti tätä seksiä siinä haastattelussa? Haastattelun aikana varmaan koko haastattelun. Se on ollut kyllä sitten pitkä seksi. Teillä on yleensä nimittäin aika pitkiä haastatteluita. Minkä takia tämä kasarihevi liehutukka Bon Jovi suuttui? Kasarihevi. Minkä takia? No, mä en kuunnellut sitä. Mitä se yritti sulle sepostaa? Ei mitään. Se lauloi. Laulu sulle ja sä et kuunnellut? Ei se nyt laulunut mulle, mutta mä en kuunnellut. Tapahtuiko tää heidän keikalla? Joo. No miten sä toit itsesi esiin sieltä, että hän huomasi sun? Mä ymmärrän, sä oot säteillyt kyllä, mutta... No itse asiassa en mä mitenkään tuonut. Mä en vaan kiinnittänyt huomiota siihen. Joo. Kristiina. Missä tää keikka oli? Bon Jovi keikka. Helsingissä, jäähallissa. Milloin? Oisko... Mä olin 9 luokalla, eli about 92. Kauan sitten. Kenen kanssa harrastit seksiä? Mun poikaystävän. Missä? Mun sängyssä. Eli teidän kotona oli tää haastattelu? Joo. Oliko se haastattelija siellä? Ei. Okei. No nyt alkaa vähän valita. Eli hän oli puhelimen päässä? Joo. Missä tää bussi oli, kun sä ajoit sitä alasti? Huoltoaseman pihalla. Liikkuuko tää bussi? Liikkuu. Ajoitko sä siinä huoltoaseman pihalla vai ympyrää vai? Joo. Miksi sulla ei ollut vaatteita? Huvitti. Alasti. Sä haluaisit ottaa vaatteet pois? Joo. Mitä Bon Jovi teki, kun se suuttui sulle?
No, ei se mitään ihmeempää, se oli vaan sillä lailla. Vielä, peltsillä vielä hetki. Miten sä oot voinut ajaa bussia alasti, kun mun käsittääkseni lehtitietojen mukaan se on hirveän hyvä, että henkilöautoakaan ajanut? Minkä mukaan mä en ole hyvä sitä ajamaan? Mä oon vähän kuullut huhua. Miksi sä ajoit bussia alasti? Huvitti, mutta oliko tässä joku veto? Ei. Joo. Ja huusko, mitä Bon Jovi huusi sulle, kun se suuttui? Ei se huutanut mitään ainakaan mikkiä, se oli vaan sellainen, että... Miten sä luulit, että se ajatteli? No, itse laulajana osaan kyllä kuvitella, jos siinä olisi. Joku ei huomaisi minua, niin voisin ehkä olla vähän sellainen. Mikä kappale silloin soi? No, en kyllä todellakaan muista. Huomasiko tämä haastattelija, että nyt siellä on aikamoiset tohinat meneillään siellä Jonnan kotona? En usko. Mua kiittää tämä bussijuttu vieläkin. Oliko se keikkabussi vai? Oli. Ketä siellä oli kyydissä? Mä en muista, kuka just tarkalleen oli silloin kyydissä. Mutta varmaan meidän ihan perusporukka, että oli bändi jo silloin. Eerin varmaan. Miten iso se ratti oli? Joo. Joudutko siirtää sitä penkkiä, kun sehän sellainen, että sitä saa ylös ja alas? Joo, ihan niin eteen vaan, kun sai. Ei no. Ylös tai alas, mutta siis eteen. Oliko se kesä? En mä itse asiassa muista siitä, että tästäkin on vähän aikaa. Olisiko niinku kevät, kesä? Miten pitkään sä ajoit sitä alasti? Pitkä matka vai aika? Aika. No ehkä pari minuuttia. Ootko muuten jäänyt bussia? En. Se oli sun eka ja viimeinen kerta. Kyllä. Kyllä. Hyvä, näin on kysymys. Kysytty. Jaa. Mitäs tosta nyt sitten? Siellä oli Joona. No en muista mikä biisi, en muista missä oli, enkä muista. No herranjumala, pitkä konsertti. Okei, mutta jotain pitäisi nyt saada selville. Saitteko mitään tolkkua peltsi? Kyllähän tosta nyt jotain sai. Toi A on kyllä ihan totta. Mä itsekin aina, kun mä annan puhelinhaastattelun, niin harrastan sen päivittäin. Niin Vaikuttaa jotenkin paljon innostavaa. Niin, ja mä voin kuvitella, kun hyvä sä oot ollut... kysymys! Jaa! Yeah. Ai että! Vielä kerran. Mä voin kuvitella hyvin, kun sä oot pienenä ysiluokkalaisena rääkynyt siellä ja osoitellut, näytellyt kahta keskisormia ja heitellyt pulloilla Bon Jovia, niin varmasti on suuttunut. Mut bussia sä et oo kyllä alasti ajanut, se on ihan varmaa. Jos mä yhtään tunnin noita keikkabussikuskia, niin ne ei anna ainakaan avaimia, ellei tosta piuhoilla käynnistä. Peltsi on sitä mieltä, että ei ole ajanut bussia alasti. Entäs mitä sanoo Kristi? Mä lähden Peltsin pulkkaan. Mä ajattelin, että se Bon Jovi on totta. Se on hermostunut siellä. Jos sä oot vielä sattunut jollain heittää sitä, niin se on hermostunut. Ja sitten tää seksikin on totta. Kerran se oli puhelinhaastattelu ja bussia. Sä et oo ajanut alasti. No nyt sä otit saman. Jos olisit ottanut saman silloin kuin Jonnakin, niin mä olisin saanut tuohon työkalun. Niin oi. Pehtori, mut mä otan sen. Hyvä, eli Kristiina ja Peltsi on samoilla linjoilla. Millä linjoilla meidän yleisö on? A. Olen harrastanut seksiä haastattelun aikana. Katsotaan siellä epäilijöitä kuitenkin viisi epäilijää yleisössä. Ja B. Jon Bon Jovi suuttui minulle. Aika monta epäilijää, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ainakin, jotka epäilevät tätä. Ja sitten C. Olen ajanut sitä bussia alasti. Kyllä siellä taitaa nyt suuri osa yleisöstä olla ehdottomasti samaa mieltä meidän vieraiden kanssa, että se ei pidä paikkansa. Hyvä. Tiedätkös, nyt ollaan ohjelman siinä vaiheessa, että ei me jakseta mennä mihinkään mainoskatkoille enää, vaan saat heti alkaa kertomaan tarinoita väittämien takaa. Kuinka paljon tarvii kertoa? No täytyy myöntää, että tässä voi ihan oman tunnon mukaan, mutta... Totuus! Laita toinen kanava päälle. Eli mä olen harrastanut seksiä haastattelun aikana. Ja se oli tosiaan puhelinhaastattelu radioon. Taisi olla Radio Extreme. Ja siitä on varmaan joku 4 vuotta aikaa, niin mä en sen takia tosiaankaan... muista kauheasti siitä tapahtumasta. Niin sit seksistä. Itse asiassa mä en muistanut kyllä tätä koko juttuakaan kauheasti, mutta sitten muistutettiin. Tämä on aika hyvä. Oliko jotenkin niinku se vaan yhtäkkiä siinä lähti haastattelun aikana? Ei vaan, mä oon jostain tyhmästä syystä vastannut puhelimeen. Niin. Ja sit sanonut vielä, että kun kysytty, että onko sulla hetki aikaa, niin totta kai. Hienoa, mutta tälle aplodit. Eipä sitä. Vai oliko sulla vielä jotain yksityiskohtia lisätä? Eipä juuri. Hyvä, se siis piti paikkansa. Kyllä. Sitten me jännitämme seuraavaa tositarinaa.
No, mä narahdun nyt ihan kunnolla, mutta toi John Bon Jovi tosiaan, se suuttui minulle. Tai ärsyntyi, suuttui. Tähän itse asiassa Eerinkin liittyy tähän storyin. Mä oltiin ysillä, eli varmaan just 92 jotain. Oltiin Bon Jovin keikalla ja mä olin hirveen Bon Jovi-fani, Eeri nyt ei niin mindannu. Mm. Mutta me sitten siinä eturivissä, kun me oltiin R1:ssä ja se lava meni jotenkin sillä, että siinä oli kaksi semmoista uloketta. Ja. Niin kaikki tietenkin pakkautui siihen keskelle. Mm. Niin siinä oli ihan tyhjää tilaa siinä toisen ulokkeen niin kuin kohdalla. Ja siinä me sitten Eerin kanssa tietenkin bailattiin hirveästi ankarasti ja sitten me rupesi tietenkin jossain vaiheessa tuli tää, että hei, me ollaan tuolla joskus. Niin kuin aina niin. Ollut, niin sitten me ruvettiin keskustelemaan siinä varmaan jotain, siis huudettiin toistamme korvaa jotain, todellakaan mä en heitellyt, mä olin kauhean Bon Jovi-fani. Niin sitten yhtäkkiä me vaan ihmeteltiin, kun mitä ei tapahdu, ja yhtäkkiä se Johnny vaan seisoo siinä edessä sillä lailla, että what? Että niin kuin, tiedätkö, että kukaan ei uskonut tätä meidän storyista, kun me koulussa kerrottiin, mutta tosiaan se oli ihan sellainen, että hei, mä niin kuin esiinnyn täällä. Että... Yhdet tuli keskustelemaan omasta niin, tulevaisuuden odotuksista. Yeah, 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 just. Aika hyvä. Voi, on Bon Jovi. Jos olisi silloin tiennyt, keille irvisteli, niin sano se. Hyvä. Elikkä siis sut saatiin kiinni nyt. Et ole ajanut siis bussia alasti. Olen ajanut bussia ja mä olen ollut siinä bussin penkillä alasti, mutta ne on kaksi eri kertaa. Että ja en kauheasti muista just niin kuin kummastakaan tapahtumasta. En ole siis ajanut bussia humalassa tai mitään, mutta siitäkin on sen verran aikaa. Etkö toivottavasti yleisellä tiellä? Ei kun ihan Huoltiksen pihassa, sillä lailla pojat antoi mun kokeilla. Parikymmentä metriä saisi, niitä mielestä oli niin koomisen näköistä, kun mä istuin siis vaan. Hyvä, mutta sut saatiin kiinni. Peltsikin saa nyt siitä tuommoisen pipon ja kaulaliinan. Ja sulle tämmönen Kuutamolla paita oikein mieletön. Siellä on nyt ikävä kyllä, sä jäit ilman palkintoa. Mä en saa mitään, mutta aplodit ihan kerran näille. Hyvä. Kamalaa. Rakkaat ihmiset, käsittämätön suru kalvaa sydäntäni. Tuota rehellisyyden aarre aittaa, kun joudun lausumaan teille nämä koruttomat sanat. Ohjelma-aikamme on loppu. Mutta älkää kirjoittautuko sisään vierotushoitoon, me palaamme jo viikon päästä jauhamaan silkkaa kenttiä. Siihen asti kannattaa muistaa, että valehtelijoiden keski-ikä on 108 vuotta, kun todenpuhujat kupsahtavat 30-vuotiaana. Kiitos seurasta ja pysykää täysin Kuutamolla! Kiitoksia.